Terve! Sen jälkeen kun mä aloitin tämän harrastuksen lentää droneilla ja ennen kaikkea FPV-droneilla, niin multa on kysytty useampaan kertaan sitä, että mitä oikeastaan tähän harrastukseen tarvitaan. Eli mikä drone mun pitäisi hankkia? Se on nyt varmaan yleisin kysymys. Sitten se, että no, miten ylipäätään voisi aloittaa tämän koko homman ja mitä mun pitää osata ja niin poispäin. Näitä perinteisiä kysymyksiä, mitä ihmisillä yleensä on, kun ne haluaisi aloittaa jonkun ihan uuden harrastuksen. Ja tästä inspiroituneena päätin aloittaa tämmöisen ihan upouuden videosarjan, jossa on tarkoituksena käydä läpi se, että mitä tämmöisen FPV-harrastuksen aloittaminen oikeastaan vaatii. Ja yrittää vastata juuri näihin aikaisempiin kysymyksiin. Ja me voitaisiin nyt ihan tämä ensimmäinen jakso keskittyä siihen, että mikä on se ensimmäinen steppi, joka kannattaa tehdä ja jota itse en tehnyt, mutta olisi kannattanut tehdä, mutta miten päästä liikkeelle. Sillä erilaisia droneja, joilla voita harrastuksen aloittaa, on tosi monenlaisia. Ja itsehän aloitin DJI FPV:llä, joka on no edelleen sitä mieltä, että se on hyvä aloittelijadrone, mutta saman aikaan se on tosi kallis tapa aloittaa tämä harrastus, sillä jos hankkii sen paketin, jossa tulee kaikki tarvittava, niin se on noin 1 200 €. Ja se on aika tyyris hinta maksaa harrastuksen aloittamista, kun ei vielä tiedä, että onko se sun juttu. Ja sen takia oikeastaan itse suosittelisin vahvasti sitä, että ensimmäinen liike, jota aloittaa, jos meidän aloittaa tämmöisen harrastuksen, niin ei olekaan se, että menet ja kostat kaupasta jonkun dronen, vaan järkevämpää olisi aloittaa harjoittelu simulaattorilla. Nämä simulaattorit on siis tietokoneohjelmia, joiden tarkoituksena on simuloida sitä, miten tämmöinen FPV-drone lentää. Eli ne pyrkii mahdollisimman tarkasti mallintamaan oikean maailman fysiikkaa ja sitä, että miten se drone oikeasti lentää. Mutta niitä simulaattoreitakin on tosi monenlaisia. Tosi isolla hintahaarukalla, ihan ilmaisesta, semmoiseen täyshintaisen pelin hintaluokkaan, eli 60 asti, joka tietysti on huomattavasti paljon vähemmän kuin mitä vaikkapa se drone tulee maksamaan, jos sellaisen menee hankkimaan. Mutta ennen kuin sitä simulaattori voi oikeasti lähteä lentämään, niin tarvitset siihen jonkinnäköisen ohjaimen. Ja nyt tietystikin niitä simulaattoreita voi lentää näillä ihan oikealla drone-ohjaimilla, ja sellaisella tietysti saa parhaan tuntumaan ja pääsee lähimmäksi sitä todellista tuntumaa, että miten siellä lennetään, mutta jos sattuu kotoa löytymään tämmöinen peliohjain, tämä on siis tämmöinen Xbox-ohjain, niin silläkin voi aloittaa ja kokeilla. Eli halvimmillaan, jos sattuu kotoa löytymään ihan OK-tason tietokone, ei tarvi olla mikään viimeistä huutoa oleva pelimylly, mutta täytyy edes jonkinnäköinen näytönohjaaja ja jonkinnäköinen prosessori sitä koneesta pitää löytyä, mutta sanotaan, että jos se kone on ollut sanotaan vaikka 6-7 vuotta sitten semmoinen ihan ok pelikone, niin sillä pääsee jo liikkeelle, mutta tietysti mitä nopeampi kone, niin sitä parempi. Niin jos semmoinen löytyy ja sattuu vielä löytämään tuonne peliohjainkin, niin halvimmillaan pääsee kokeilemaan 0 €. Valitsemalla oikean simulaattorin. Mikä simulaattori nyt sitten sinun kannattaisi ottaa käyttöön? Esittelen nyt lyhyesti 3 simulaattoria. FPV Skydive, DRL Sim ja Velocidrone. FPV Skydive on esiteltävistä simulaattoreista halvin. Sen hinta on kokonaiset 0 € Steam-pelikaupassa. Voittamattoman huokeasta hinnasta huolimatta, se on oikein pätevä simulaattori, jolla voi harjoitella perusasiat lentämistä ennen siirtymistä oikeaan droneen. Skydiven asetuksesta löytyy erittäin hyödyllinen ohjauksien nopeussäätö eli rate-säädöt. Nämä kannattaakin myöhemmässä vaiheessa asettaa samoiksi niin dronessa kuin simulaattorissakin, jolloin ohjaustuntuma on mahdollisimman lähellä samaa kummassakin. Vastaavat rate-säädöt voi tehdä kaikissa nyt esiteltävissä simulaattoreissa, mutta niissäkin on eroa. Hintansa nähden Skydive tarjoaa yllättävänkin paljon sisältöä. Droneja ei ole kuin yksi, eikä sitä voi vaihtaa, mutta karttoja, missä lentää, on useampia.
Lisäksi voi lentää kisaa itseänsä haamua vastaan tai harjoitella freestyle-lentämistä. Nyt tällä kertaa keskitymme nimenomaan freestyle-lentämiseen, missä mielestäni skydive onkin parhaimmillaan. Simulaattorilentämisen hienoutena on se, että siitä on hyötyä taitotasosta riippumatta. Voit harjoitella peruslentämistä, kisalentämistä tai temppujen tekemistä eli freestyle-lentoa. Jos törmäät johonkin, niin matka jatkuu, eikä seuraavana ole edessä kopterin korjaaminen kolvi kädessä. Skydiving lentomallinnus onkin ehdottomasti parhaimmillaan freestyle-lentämisessä, mutta erityisen tarkaksi sitä ei voi kuvata. Lisäksi, kun dronea ei voi vaihtaa, niin kokemus on varsin yksipuolinen. Toisena simulaattorina katsomme DRL Simiä. Sen myös löytää Steamistä noin 6 euron hintaan. Tällä 6 eurolla saa aivan käsittämättömän paljon sisältöä. Helppokäyttöisen moninpelimoodin, tutoriaaleja, erilaisia yksinpelimoodeja ja vaikka mitä. Pelissä tulee mukana myös iso läjä erilaisia karttoja mukana ja tehdyille karttapohjille tehtyjä ratoja voi ladata lähestulkoon loputtomasti lisää. Yhteisö luo ratoja koko ajan, ja jos ne eivät tunnu riittävän, niin niitä voi tehdä karttaeditorilla itse lisää. Näiden lisäksi DRL Sim tarjoaa myös vinon pinon erilaisia droneja lennettäväksi, aina pikkuruisista toothpick-kokoluokan droneista suuriin 7-tuuman propelleilla varustettuihin droneihin. Reilun 6 euron hintaan sisällön määrä onkin hämmentävä. DRL Sim on nimensä mukaisesti suunniteltu ensisijaisesti FPV-kisojen lentämiseen. Drone Racing League on Yhdysvalloissa kisattava FPV-sarja, joka televisioidaan suuren maailman tapaan yleisölle ja voittajille on luvassa verrattain mittavia palkintoja. DRL Simissä parhaiten pärjäävät pilotit lunastavat oikeuden päästä mukaan tähän oikeaan sarjaan kisaamaan, mikä ymmärrettävästi lisää pelaajien määrää huimasti. Tämä DRL-spesifisyys onkin ehkä DRL Simin suurin heikkous. Kyseisessä sarjassa ei lennetä aivan tavanomaisilla FPV-droneilla ja niiden lentominaisuudet on varsin erilaiset kuin tavallisesti. Tästä huolimatta itse opettelin lentämään ensin nimenomaan DRL Simillä varsin menestyksekkäästi. Hieman yllättäen sanoisinkin, että DJI FPV-dronen lentämisen opetteluun DRL Sim saattaa olla jopa paras vaihtoehto, sillä sen droneen lentomallinnus on ehkä lähimpänä DJI FPV:tä tarjolla olevista simulaattoreista. Ketterämpien droneen, kuten uuden Diatone romaanitasolle, ei kuitenkaan DRL Sim mitenkään pääse. DRL Sim tarjoaa toki myös freestyle-lentämisen pelimoodit ja kartat, ja sen kanssa saa helposti tuhlattua tuntikausia aikaa. Sisällön määrä takaa tuoreuden pitkään senkin jälkeen, kun lentämisen perusteet on jo saatu haltuun. Viimeisenä simulaattorina on esittelyvuorossa Velocidrone, joka on kolmikosta kaikkein täysiverisin simulaattori. Jo pelkästään droneen liittyvien asetusten määrä saattaa huimata aloittelijaa, ja tämä onkin ainut esitellyistä simulaattoreista, jolle voin suositella ainakin hyvin pikaista ohjekirjan läpiselaamista. Graafisestikin Velocidrone on heikoin kolmikon joukossa, ja hintakin on 18 euroa peruspelille, ja kaikki lisäosat hankkimalla hinta nousee 50 tienoille. Itse olen hankkinut vain Freestyle-lainoksen, jonka myötä sain Velocidroneen Diatone Roma F5-dronen, joka on lähes täysin sama kuin oma droneni. Tämä onkin Velocidronen suurin vahvuus. Sen lentomallinnus on todella tarkka, ja se mallintaa oikean maailman droneja millä harjoitella. Mukaan saa niin puuskaiset tuulet, akkujen jännitteiden vaikutuksen dronen tehoihin ja oikeastaan kaiken, millä on merkitystä dronen lentämisessä. En ole yksin, kun sanon, että Velocidronessa saadut opit siirtyvät käytännössä sellaisenaan oikeaan FPV-dronen lentämiseen. Velocidrone onkin saanut jonkinasteisen de facto-aseman FPV-simulaattorien joukossa. Huipputason pilotit harjoittelevat sillä ja esimerkiksi maailman suurimman ammattimaisen FPV-drone-kisasarjan MultiGPn karsintaradat julkaistaan myös Velocidronessa. Siellä voi harjoitella niin kilpalentoa kuin freestyle-lentoakin.
Johtuen sen todellisesta simulaattoriotteesta onkin Velocidrone vaikein lähestyttävä näistä kolmesta esitellystä simulaattorista, mutta samaan aikaan se on se simulaattori, joka jokaisen FPV-pilotin kannattaa jossain kohtaa hankkia itselleen. Sen avulla, kun voi harjoitella hyvin realistisella lentomallinnuksella ilman pelkoa dronensa rikkomisesta. Kunnon harjoittelun jälkeen voikin sitten lähteä kokeilemaan riskialttiimpaa lentoa oikealla dronella, jos niin haluaa. Aivan täydelliseen realistisuuteen ei Velocidrone voi tietenkään päästä, jos ei muuten, niin oikean dronen kanssa äärirajoilla lentäessä tulevaa adrenaliinisyöksyä ei Velocidronen turvallisessa simulaattorimaailmassa pääse syntymään. Tähän loppuu vielä yksi kisalento. Eli tämä on yksi niistä kartoista, missä FPV Finland lentelee kisoja. Ja tämä, mitä nyt tässä teen, niin on täysin on live-lento, eli toisin puhun samaan aikaan, kun lennän. Ja todennäköisesti tästä ei seuraa mitään hyvää, koska vauhdit on semmoisia, että keskittyminen on tarpeen. Mutta tässä en lennä nyt Roma F5-dronella, vaan lennän TBS Spec-dronella, joka on ihan oikea racing-drone. Ja se on se drone, jota tosiaan käytetään näissä FPV Finlandin simulaattorikisoissa, eli kaikki lentävät samalla dronella. Ja en nyt ihan ensimmäistä kertaa tätä rataa sentään herranjestas lennä tässä, vaan olen lentänyt tämän aika monta kertaa aikaisemminkin, mutta silti tämä on nyt niin sanottu kujuveto, eli en ole tätä sen kummemmin tässä harjoitellut etukäteen, vaan lähdettiin lentämään vaan ja katsotaan mitä tästä tulee. Ja tosiaan racing droneella lentäminen on varsin erilaista kuin freestyle dronella, vaikka sitä äkkiä uskoisi. Racing dronet ovat paljon kevyempiä kuin freestyle dronet, ja se kyllä tuntuu tässä velocidronessa. Eli vaikka tämän dronen huippunopeus on itse asiassa pienempi kuin Roman, niin tämän kiihtyvyys ja ketteryys on ihan eri tasolla. Ja freestyle dronella ei ole oikeasti mitään asiaa kisoihin, jos haluaa jotenkin pärjätäkin siellä. Ja itse asiassa ne radat voivat olla jopa hieman liian, miten sanoisi, tiukkoja monille freestyle-droneille. No, ennätysaikaa siitä ei tullut. Ihan hyvä lento kylläkin. Päästiin tuollaiseen 99 sekuntiin, joka on nyt semmoisen 10 sekuntia hitaampi kuin oma ennätysaikani tässä kisassa, mutta ihan ok näin kylmäksi vedoksi samalla puhuen. Kun simulaattorilla on lentänyt sen verran, että alkaa olla riittävän varma olo dronen hallinnasta, niin on aika siirtyä oikean dronen lentämiseen. Sitä varten pitää kuitenkin valita se ensimmäinen drone. Seuraavassa tämän videosarjan jaksossa keskitymmekin siihen, että millainen drone olisi hyvä valinta siksi ihan ensimmäiseksi droneksi. Tilaa kanava, jotta et varmasti missaa seuraavaa jaksoa.